Me tässä Sepon kanssa mietittiin, kun meillä on täällä heavy bändi, että me voitais soittaa yksi kaveri tosta. Se kävi lainaamassa kirjastosta kirjan Suomi-popin klassikoita. Voi hitsi vie. Sitten on meidän pakko tehdä death metal coveri noista kappaleista. Mä rupesin selaamaan sitä kirjaa ja sit sieltä löytyi Dingaa autiotaloa. Mä en tiedä, mietittiin vähän sen nimeä, että voitaisko mä muuttaa sen nimeä sitten, että se olisi Autiohalo, semmoinen kohta taivaalla, mikä imee värit vaikka. Tai sitten Autiokolo, mä tiedän. Sitten se on, että ei helvetti, että ei me nyt silleen tehdä, että pistetään nyt nää heavy hiukset päähän ja sit se liimasi mulle semmoisen tatuoinnin, missä lohikäärme oksentaa varjon maailman päälle. Sitten me mentiin. Me oltiin unohdettu sähkökitara ihan kokonaan. Hui samperi vie. Hitto. Akustinen kitara oli siinä. Miten mä sitten aloitan tän Autiotalon death metal version tekemisen? Tälleen kun mä sitten... Sydämeni ja pimeessä sun silmäsi ei kun pääsi. En uskalla enää.